Uuden kaupungin hiihtotunneli Vahterusring on otettu käyttöön keväällä 2005. Täällä saman katon alla hiihtoputken kanssa kulkee lämmitetty putki, jossa voi muun muassa rullaluistella. Rintarinnan kulkevat putket ovat mitaltaan noin kilometrin ja testiryhmä iskee nyt paikalle. Vahterusringin hiihtoputken profiili on miellyttävän vaihteleva sekä riittävän raskas kovatehoiseenkin harjoitukseen. Kilometrin lenkin korkeusero on 16 metriä. Muutamaa nousuissa olevaa jäistä pätkää lukuun ottamatta putki on erinomaisessa kunnossa. Paana on kova ja lumi liukasta. Hiihtäminen täällä tuntuu raikastavalta kokemukselta. Hiihtämistä putkessa ohjaavat lukuisat opasteet, joiden vuoksi yksikään käännös tai kurvi ei pääse yllättämään. Lähtöpaikalla olevien kierroslukumittareiden avulla kierrosten määrästä pysyy ajantasalla, jos innostuu pidemmästä harjoituksesta. Hyvin suunnitelluista yksityiskohdista löytyy esimerkki putkesta poistuttaessa. Vahterusringin palveluihin kuuluu pieni kahvio, suksien huoltopiste sekä vuokraamo, josta voi vuokrata hiihtotarvikkeiden lisäksi myös muun muassa rullaluistimia. Paikan erikoisuutena on täysimittainen curlingrata, jossa pääsin ensimmäisen kerran vihkyytymään lajin saloihin.